postauksia eteenpäin, niin niiden kesken valitaan yhdelle Makako Branco hupparille, eli joku syy jakaa tätä eteenpäin, vaikka se päiväkin on hauska. Kiitos. Ja sitten kaikkien tykkääjien kesken niin arvotaan 3 teepaitaa, Makako Branco teepaitaa. Ja niin, ai niin, katsotaan sitten vielä se videokin. Peremmälle vaan, tehdään nopeasti. Katanat valmiina. Tässä on Fight Zone -sali. Ja tässä ei vielä oo sitä häkkiä, se ei ole vielä tullut. Sitä ei käsillä tekemään saanut. Se tulee tonne nurkkaan, voitte kuvitella sinne häkki seinään. Fight Zone. Sitten pukkari on valmiina, kiitos. Ja sitten täällä yläkerrassa, niin täällä on tää kaikkien kamppaalainen, niin se, mistä se on lähtenyt liikkeelle, Bushido, niin kuin japanilainen soturijuttu. Ja kun näiden lajien juuret vielä menee tuonne Kiinaan, niin tässä on vielä terrakotta sotilas varmasti suojelemassa, että kaikki menee hyvin salille. Nää lähtee tästä alas. Ja tää nyt näyttää sille, että sali mennään sisällä, niin totta kai rouheet ovia läpi kumarusten kerran. Sitten täällä on meidän hieronta, ketkä haluaa hierontoja, niin voi varata itänsä ajan hieronnasta. Aha. Siellä oli meidän vieras nukkumassa. Naisille oma pukkari täällä. Kuhiljaa rakentumaan ja tänne. Tässä voi rentoutua. Mutta ihan rauhassa. Noin. Mennään tänne karakeen kellarisaliin. Ja viimeksi kun me oltiin kellarisalissa, niin mä sanoin siinä videopätkälle, että toivottavasti tää homma onnistuu. Se oli pelkkää tyhjää. Pehmeitä seinää. Toivottavasti muuten nämä kaikki suunnitelmat onnistuu. Noin. Tänne saa kivat systeemit ja me tapahtuma-iltadisko on täällä alhaalla. Ja sitten valkoinen apinakauppa. Se on brasiliaksi Makako Branco. Onko? Ikamaan pois. Sitten näitä hipkopaitoja. Näissä on tää vanha logo, mutta jos haluaa kerätä tällaisia editionia itsellensä tai käyttää yksinkertaisesti vaan treenatessa teepaita, niin 5 harvoin saa mistään, mutta täältä saa 5 noita. Ja sit on tää siitä Yksinä avoimien ovien päivää! Moi! Okay. Hey guys, Saturday, grand opening of Hipko in Metsälä, new gym. Awesome gym. Guess who's there? Wow! Yeah, me. I'm gonna be here too. There is a lot of activity the whole day, and then 3 o'clock we have MMA seminar with me. Come, it will be great to see you. I hope to see you. Come.